monenmoista lähetystyötä on tehty Suomessakin. Rautavuorolle lähti kerran semmoinen mies, jonka nimi oli Huutor, ja sen seurassa oli kiinalainen pingpongmestari, ja niillä oli kapsakin täynnä näitä punaisia maanpiplijoita. No myöhän pojat siitä innostuttiin kovasti, ja pingpongia lätkittiin, ja meistä tuli maalaisia. Tämän nimi on pingpongmestarit. Pingpong-mestari Kiinan puosta, suopu kansa huotari, ei ne saapu huostaa. Keräs työväen talolle nuorta sakkia, ulkolaisen näkönen vitsi niistä lakkia. Kapsakista kaivoivat kärpäslätkiä. Siinä salin pöydällä alkoi pallia lätkiä. Ottelun erätauolla aivokirjoja kattista. Istu uunin pankolla, luk pimploa punasta. Mau, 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 mau. Poja Pekingin, osso pingpongin. Kohta Savokin, tunten se tuli. Poja Pekingin, osso pingpongin. Kohta Savokin, tunten se tuli. Pari viikkoa vierähti, pingpong tunnistaa. Eukon kylillä juorusi, pojan vieressä uskossa. Teräksen puheenjohtaja kiskas korvasta. Maun kanssa ei vehtailla, se loppuu ja justiinsa. Mau, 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 mau. Poja Pekingin, osso pingpongin. Kohta Savokin, tunteet ja tunkin. Poja Pekingin, osso pingpongin. Kohta Savokin. Heititkö vierestä